Moi, mä oon Tapio Holopainen ja nämä ovat viime viikon ja viime vuosisadan uutiset. Ja aloitetaan nyt viime viikolta. Otan ensimmäiseksi kaksi Ylen juttua. Nämä molemmat on Itävallan vaaleista. Ensimmäisen otsikkoon: Venäjämielinen vapauspuolue on voittanut Itävallan vaalit. Laitaoikeistolainen vapauspuolue ei ole koskaan aiemmin noussut suurimmaksi puolueeksi. Hallitusneuvotteluista todetaan vaikeita. Tämä toinen juttu otsikoitu: Analyysi: Itävallan vaalit voitti natsien perustama puolue, ja se on hyvä uutinen Putinille. Ja tässä toisena jutuista kerrotaan muun muassa, että puolue haluaa tehdä Itävallasta linnoituksen. Ja Itävallasta linnoituksen laitonta maahanmuuttoa vastaan. Ja sitten siinä jutussa kerrotaan, että Venäjän hyökkäyksen jälkeen Itävaltaan on tullut viime vuosina paljon pakolaisia, etenkin Ukrainasta. Okei, sanotaan pari asiaa. Ensin tästä Itävallan tilanteesta ja sitten vähän tuosta Venäjän mielisyydestä. Aloitetaan sitten Itävallan tilanteesta, että myös Spectator kirjoitti jutun Itävallasta näistä vaaleista, ja sen nimi on What Will Happen to Europe if it can't control the migrant crisis. Ja tässä tämä kertoo tässä Itävallan tilanteesta esimerkiksi, että vuonna 2015, kun oli tämä niin sanottu pakolaiskriisi, niin silloin Itävaltaan tuli asukaslukuun suhtautettuna kolmanneksi eniten näitä pakolaisia, niin sanottuja pakolaisia, eli eniten niitä tuli Ruotsiin ja Saksaan, niin kolmanneksi eniten Itävaltaan. Ja vuodesta 2020 lähtien niin Itävaltaan on tullut tajutun mukaan 240 000 laitonta siirtolaista. Ja kun tuo Ukrainan sota alkoi, niin Euroopan unioni teki aika nopeasti, tehtiin tämmöinen kollektiivinen päätös, jossa näille ukrainalaisille tarjottiin tällaista toissijaista suojelua, joka tarkoittaa sitä, että nämä Ukrainan pakolaiset saa automaattisesti turvapaikan tullessaan EU-maihin, eli heillä ei ole tätä käsittelyaikaa. Että se on oikeastaan, että sä käyt ilmoittautumassa poliisille, että sitten saat sen pakolaistatuksen ja voit mennä töihin. Toisin sanoen nämä ukrainalaiset ei ole laittomia maahanmuuttajia, eli nämä 240 000 laitonta maahanmuuttajia, jotka on Itävaltaan tullut vuodesta 2020 niin lähtien, niin ovat tulleet jostakin muualta. Ja sitten tässä jutussa pohditaan myös sitä, että kun Lähi-idässä on taas vaihteeksi sota, ja joka alkoi silloin vuosi sitten siitä, kun palestiinalaiset hyökkäsivät Israeliin. Tässä on hyvä muistaa, että palestiinalaiset hyökkäsivät Israeliin. Että sanotaan, että Hamas hyökkäsi Israeliin. Antaa kuvan siitä, että heillä on tämmöinen puolue, joka hyökkäsi, ja sitten oli jotain muita puolueita, jotka ei olisi halunnut hyökätä. Mutta lähtökohtaisesti puolueet ei käy sotia, maat käy sotia. No, maat tietysti voi olla hyvin rikki, niin kuin Lähi-idässä on, ja nyt Israel on sitten myös käytännössä sodassa Hizbollahin kanssa, joka on terroristijärjestöksi luokiteltu ryhmittymä Libanonissa. Ja Libanon on maa, jossa on 3 isoa ryhmää. Siinä on shia-muslimit, sunnimuslimit ja kristityt. Ja nämä Hizbollah on käsittääkseni näitä shia-muslimeja, joita Iran tukee. Ja joiden johtaja Israel tappoja, jota ne nyt pyrkii pommittaa käytännössä Libanonia. Ja siellä Libanonissa on siis nyt valmiiksi jo pakolaisia tämän Spectatorin jutun mukaan niin 1 miljoona syyrialaista tämän Syyrian sisällissodan jäljiltä, jotka ei vielä palannut sinne Syyriaan. Ja tässä jutussa tämä Gavin Mortimer, joka kirjoittaa tämän, niin varoittaa, että Euroopalle voi käydä niin kuin Libanonille, että se hajoaa. Ja tässä voidaan nyt kysyä, että jos tämä Israelin ja Hizbollahin ja Israelin naapureiden välinen sota eskaloituu vielä pahemmin kuin sieltä tavallisesti asiat eskaloituu, onko Eurooppa valmis ottamaan vastaan tämmöisen vuoden 2015 tyyppisen pakolaisaallon, tai ollaanko me valmiita torjumaan tällainen vuoden 2015 tyyppinen pakolaisaalto? Vastaus molempiin kysymyksiin on luultavasti tällä hetkellä ei. Eli tämä on niinku taustalla tässä Itävallassa, että minkä takia nämä haluaa tehdä siitä linnoituksen. Tämä puolue, joka ne voitti, tämä vapauspuolue, se oli vapauspuolue, niin sai 29% äänistä suunnilleen, eli aika paljon monipuoluejärjestelmässä, mutta ei tietenkään mitään ehdotonta enemmistöä. Otetaan vielä pikkasen taustaa tähän Itävaltaan. Niin vuonna 2017 niin Itävallan demograafinen instituutti, tämä nimi on Vienna Institute of Demography, julkaisi tällaisen tutkimuksen, jonka nimi on Religious Denominations in Vienna and Austria, Baseline Study for 2016 Scenarios until 2046. Tässä tutkimuksessa
Nämä esitti 4 skenaarioa, joista 2 on realistisia. Tästä eri uskontokuntien välisten voimasuhteiden muutoksista vuoteen 2046 mennessä Itävallassa ja Viinissä, joka on siis Itävallan pääkaupunki. Ja näiden ennusteiden mukaan niin vuonna 2046, joka on siis 22 vuoden kuluttua, niin 17-21% Itävallan väestöstä on muslimeja. Ja Viinissä, niin viiniläistä alle 20-vuotiaista, niin muslimeja olisi 33-43%, eli olisi suurin uskonnollinen ryhmä nuorissa. Eli tässä on nyt hyvä ymmärtää se, että ei ole mitenkään hullua äänestää vapauspuoluetta, joka lupaa tehdä Itävallasta linnoituksen tilanteesta, jossa tämän maahanmuuton seurauksena Itävalta lakkaa olemasta Itävalta. Että tuskin tässä nyt on kyse Ukrainan pakolaisista. Ei meilläkään perussuomalaiset huolissaan Ukrainan pakolaisista. Sitten otetaan siitä venäjämielisyydestä semmoinen pointti, eli näillä monilla uusilla puolueilla, näillä niin sanotuilla populistipuolueilla, jotka on tämmöisiä uusia tai uudehkoja keskusta-oikeistolaisia puolueita, niin niitä sanotaan venäjämielisiksi. Ja tässä Yleisradio myös kertoo, että tämä on natsien perustama tämä puolue, eli tämä on ilmeisesti vanhahko puolue, jotka tämän Ylen jutun mukaan on perustaneet entiset SS-miehet ja natsit, ja tämä on Venäjän myönteinen. Ja tästä 2 asiaa. Eli sitten se Venäjämyönteisyys on erilaista siellä Keski-Euroopassa, ja meidän on vaikea ehkä aina käsittää sitä, että Venäjä voi Suomelle hyvinkin olla elämän ja kuoleman asia. Se voi olla meille kohtalon kysymys, koska meillä on 1300 kilometriä samaa rajaa Venäjän kanssa, ja niille, jotka nyt yhtään on lukenut Suomen historiaa, niin nyt tietää, että tässä on kaikenlaista turbulenssia vuosisatojen kuluessa ollut, niin kuin Venäjän kaikkien muidenkin rajanaapureiden kanssa, ja yleensä se Venäjän rajanaapuruus, toki on poikkeuksia, mutta yleisesti se ei ole ollut kauhean hyvä asia sen naapureille. Okei, Itävallalla ei ole rajaa Venäjän kanssa, ja sillä on rajaa myös Slovakian kanssa ja Saksan kanssa. Ja tämä Venäjämielisyydessä on kyse tällaisesta ruoho on aina vihreän paidan toisella puolella. Ihmiset jotenkin ajattelee, että Venäjä on tällainen, että Putin on valkoisen miehen pelastaja, tai että Venäjä on tämmöinen perinteiset arvot omaava terve yhteiskunta, jossa naiset näyttää naisilta ja miehet on miehekkäitä ja niin päin pois. Ja se ruoho on aina vihreän paidan toisella puolella, niin se on helpompi pitää yllä sitä uskoa, mitä kauempana se aita on. Eli jos sä et ole käynyt Venäjällä, sä et ole asunut siellä, sä et puhu Venäjää, niin se on helpompi pitää yllä sellaista illuusiota, että tämä Venäjä on joku pelastaja, että se Venäjä on jotain, mitä se todellisuudessa ei ole. Tarkoituksena ei ole puolustella näin vapauspuolueen tai muiden näiden puolueiden venäjämielisyyttä, se on yksinkertaisesti typerää. Ja luultavasti perustuu siihen, että näin ei tunne Venäjää juuri lainkaan. Mutta tarkoitus on vaan tehdä sitä vähän ymmärrettävämmäksi. Sitten siitä, mitä tähän natsimenneisyyteen tulee, niin kaikilla puolueilla on joku menneisyys. Me todetaan esimerkiksi demokraattinen puolue Yhdysvalloissa, niin tämä oli orjan omistajien puolue. Okay? Mutta jos me puhutaan demokraateista, siis demokraattisesta puolueesta, niin ei ole relevanttia jos me puhutaan vaikka heidän presidentinvaaleistaan, niin ei ole mitä ikinä mieltä ihmiset on Kamala Harrisesta, niin se ei ole relevanttia nyt sille tämän päivän Amerikan demokraattiselle puolueelle tai Kamala Harriselle, että tämä on ollut käytännössä orjan omistajien puolue. Ja otetaan lähempi esimerkki Suomesta, niin sosiaalidemokraattisen puolueen puolue perustettiin vuonna 1903 Forssassa, se perusti sosialistit. 15 vuotta sen perustamisen jälkeen ne sosialistit aloitti Suomessa sisällissodan, eli punakapinassa kuoli 40 000 ihmistä. Okei? Nyt se ei tarkoita sitä, että Antti Lindman on Joosef Stalin tai että demarit on salaa kommareita. Eli se ei ole relevanttia enää. Nyt jos ihmiset rupeaa tarkastelemaan sosiaalidemokraattista puoluetta vuoden 1903 tai 1918 ikään kuin kurkistusreijasta, niin he ei näe sitä sosiaalidemokraattista puoluetta, joka meillä nyt on. Riippumatta siitä, mitä ihmiset ajattelee nyt demareista, voi todeta, että ne on hyvä puolue tai huono puolue, mitä vaan, mutta vuonna 1918 tapahtumat ei ole se kurkistusaukko, jonka kautta sä voit tarkastella demareita tänä päivänä. Ja veikkaan, että tämän vapauspuolueen SS-menneisyys ei myöskään ole. Nyt voin olla väärässä. Mä en tunne Itävallan poliittista kenttää tietenkään samalla tavalla kuin mä tunnen Suomen poliittisen kentän. Mutta Yleisradiojutussa vaan unohdetaan mainita, että millä tavalla tämä heidän natsimenneisyytensä on tänä päivänä relevantti. Ja mä veikkaisin, että tämä, mitä mä sanoin näistä pakolaisten määristä ja tämän Wienin demograafisen instituutin ennusteista, mutta nämä on relevantempia kysymyksiä
kuin heidän natsimenneisyytensä. Joo. Otetaan seuraavaksi uutiseksi sitten tämä paljon kohua Suomessa herättänyt PISA-tutkimus. Ja tämä Lauri Nurmi Iltalehdessä kirjoittaa, PISA-tutkimus särkee tabun, maahanmuuttajista syntyy Suomeen laaja alaluokka. Ja tässä on kyse siis tutkimuksesta, jossa jossa siis vertailtiin, siis siis koulumenestys on laskussa yleisesti myös suomalaisilla, mutta etenkin maahanmuuttajilla ja toisen puolen maahanmuuttajilla se on niin kuin enemmän laskussa. Ja tämän tutkimuksen mukaan niin tutkimuksen mukaan ensimmäisen polven maahanmuuttajista 58% suoriutui matematiikassa alle tason 2 ja lukutaidossa vastaava luku oli 61%. Toisen polven maahanmuuttajista, eli Suomessa maahanmuuttajille syntyneistä lapsista 43% alitti tason 2 matematiikassa ja lukutaidossa. Ja lukutaidossa kakkostason alittaja oli 39%. Ja tason 2 alittaminen tarkoittaa, että lapsi ei kykene jatko-opintoihin lukiossa tai ammattikoulussa, että hän ei osaa kunnolla lukea ja laskea. Ja tietenkään maahanmuuttajat ei homogeeninen väestö, eli niin kuin tässä tutkimuksessa sitten totta kai käy ilmi, että jos ne nyt on Virosta ne maahanmuuttajat, niin se on tietysti ihan eri asia kuin, että jos ne on Somaliasta tai Irakista tai ylipäänsä Afrikasta, eli meillä on nämä tavalliset epäilyt, jotka menestyy huonosti. Eli siis muslimit ja afrikkalaiset. Ja okei, no tällaista tämä nyt on, ja tämä nyt tietysti kaikille meille, jotka nyt on tähän asiaan vähänkin perehtynyt, niin tämä on itsestään selvää. Tässä esimerkiksi tämä Iltalehden, tämä ei ole pääkirjoitustoimittaja, mutta tämän niminen kaveri kuin Valtteri Varpela kirjoittaa tästä, niin se on uutispäätoimittaja, ja hän puhuu tästä näin, että myös kotihoidon tuki aiheuttaa tänne, että maahanmuuttajaäidit jää kotiin niiden lasten kanssa, lapset ei mene tarhaan eikä opi kieltä. Ja tässä on nyt jotakin aika surkuhupaisaa. Että me tarvitaan niin tämmöinen sukupolven vaihdos, jos tulee uudet ihmiset, jotka pystyy käsittelemään tätä maahanmuuttoa realistisesti. Eli ihmiset on liian kiinni edelleen tässä, että me nyt leikataan jotain kotihoidon tukea ja sitten kaikki menee hienosti. Eli kaikki nämä asiat ovat tapahtuneet jo muissa Euroopan maissa, että kaikkiin on syntynyt alaluokkaa ja gettoja, et cetera. Ja se, että jos ajatuksessa on se, että sä leikkaat kotihoidon tukea, niin ja tämä homma menee pois, niin se nyt on täysin absurdia. Ja meillä on edelleen niin kuin tämmöinen ajatus maahanmuutosta siis edelleen, että loppupeleissä se on hyvä asia, ja loppupeleissä jotenkin sen taloudelliset hyödyt on suurempia kuin se haitat, ja loppupeleissä kuitenkin niin kuin se on jotenkin hyvä. Ja meillä on, jos sä puhut ihmisten kanssa tästä näin, ne aina rupeaa jauhamaan siitä työperäisestä maahanmuutosta, tai että ne on tavannut jollain, niin kuin mun kaveri selitti pitkään, kun hän tapasi jonkun intialaisen insinöörin ulkoiluttaessaan koiraa ja piti sitä loistavana argumenttina työperäisen maahanmuuton puolesta. Niin meillä on niin kuin semmoinen, jos täällä vertaan sosialismiin, niin meillä on se oikea maahanmuutto, joka on vähän niin kuin se oikea sosialismi, mitä oli Itä-Saksassa ja Neuvostoliitossa, ja sitten on se oikea maahanmuutto lainausmerkeissä, joka on ihmisten päässä, joka pelastaa huoltosuhteen ja tekee niin kuin asioista hyviä. Ja se ongelma on vähän siinä, että sä pystyt aina ottamaan niitä positiivisia esimerkkejä maahanmuutosta, että ei kaikki maahanmuutto ole huonoa, on hyvää maahanmuuttoa ja on ihan järkevää sanoa, että me tarvitaan jotain maahanmuuttoa. Että varmasti on osaajia, jotka on hyvä, että ne muuttaa Suomeen ja se on meille hyvä. Mutta se on pikkasen sama, kun sä menisit vuonna 1977 Neuvostoliittoon ja sanoisit, että täällä on nyt parempi terveydenhuolto kuin vuonna 1917, silloin kun ne neukut tai sosialistit tuli valtaan siellä. Että toki ne sosialistit sai asioita aikaan Neuvostoliitossa, ei kaikki ollut sosialistimaissa huonosti. Mutta ne uhraukset, mitä siihen tehtiin, ne miljoonat kuolonuhrit ja poliisivaltio ja mielipiteiden rajoittaminen ja kaikki se hirveys, mitä siihen liittyy, ei ollut sen arvoista, koska oli toinen tapa tehdä ne asiat. Ja toinen vaihtoehto oli nämä kapitalistiset maat kautta liberaalit demokratiat. Eli tämä niin pitäisi ymmärtää, että tämä nyt ei oikein futaa tämä maahanmuutto. Siis, ja tämä ei nyt tule menemään pois sillä. Esimerkiksi tämä kotihoidon tuki. Me olemme saaneet meidän perhe kotihoidon tukea muistaakseni. Vaimo oli monta vuotta kotona lasten kanssa. Meillä on 4 lasta. En mä usko, että meidän lapset nyt rupeaa riehumaan kaupungilla, ainakaan just sen takia, että me saatiin kotihoidon tukea. Mä en oikein nyt näe tätä. Ja mä en oikein näe, että minkä takia meiltä olisi pitänyt leikata sitä kotihoidon tukea sen takia, että Kintakunin lapset rupesivat riehumaan kaupungilla.
Se on niin kuin jotenkin tällaista vähän absurdia. Joo. Otetaan seuraava juttu. Samasta aiheesta jatketaan edelleen. Tämä on oikeasti pikkasen vanhempi, pari viikkoa sitten Vantaan Sanomissa ilmestynyt kolumni. Pelko rajoittaa liikkumista Vantaalla. Käynnissä on muutos, jota en halua kotikaupungissani kokea. Ja tämä on Tiina Örn-niminen kolumnisti Vantaan Sanomissa, jo varttuneempi leidi näkyy olevan tässä. Ja hän sanoi, että se on hän on ruvennut pelkäämään Vantaalla. Ja kaikki, jotka on pääkaupunkiseudulta kotoisin, mä olen syntynyt 79 ja mä olen Helsingistä kotoisin, niin loppupeleissä pääkaupunkiseudulla on ollut hyvin vähän pelättävää. Aina on ollut rikollisuutta, aina on ryöstetty ihmisiä, aina on ollut tätä. Että ei, niin kuin, totta kai kaupungissa aina on. Mutta loppupeleissä Helsinki on aika turvallinen kaupunki, kyllä. Ja tämä antaa tällaisen esimerkin, tämä rouva tai neiti Örn. Kivistön asemalla olin paikalla, kun taskusta vedettiin esiin ase. Dixin rullaportaissa jouduin puolustamaan omaisuuttani luotiliivein varustetun nuoren tarttuessa puhelimeeni. En suostu asennoitumaan niin, että aseet ja luotiliivit nyt vain kuuluvat kaupunkielämään. Tämä kerta sanoo, että ongelmaan ei ole helppoja ratkaisuja. Sitä ei voi pyyhkäistä pois kuin pölyä lasipinnalta. Se vaatii paljon kaikilta vantaalaisilta ja kaikilta toimialoilta. Sitten tässä puhutaan, nuorille pitää olla merkityksellisyyden kokemuksia ja niin päin pois. Tässä ei puhuta maahanmuutosta ja maahanmuuttajista, mutta mä vähän veikkaan, että nämä tekijät nyt, jotka heiluu siellä aseen kanssa tai luotiliivit päällä, nyt ei ole mitään Ville Vallattomia. Toki on suomalaisia rikollisia, totta kai on niin kuin suomalaisia lapsia, jos tulee rikollisia, jotka menee näihin samoihin jengeihin, mutta tämä juurisyy on tämä demograafinen muutos, joka on käynnissä Suomessa ja Euroopassa ja etenkin näissä pääkaupunkiseudulla ja myös näissä muissa isoissa kaupungeissa, niin kuin Tampereella ja Turussa. Tässä tämä Örn antaa esimerkiksi sitten, että kun turvallisuuden ottaa kämmenellään ja pyörittelee sitä hetken, ajatus lähtee laukkaamaan. Turvallisuutta takaavat laadukas varhaiskasvatus, perheille ajoissa tarjottava tuki, satsaukset kouluihin ja nuorisopalveluihin sekä mielenterveyspalvelujen riittävyys muutamia mainitakseni. Tämä on nyt tätä samaa, ja siis mulla ei mitään nyt tätä kolumnistia vastaan. Musta on hienoa, että ihmiset kirjoittaa näistä asioista, muutakin kuin täällä jossakin blogeissa, niin kuin minä kirjoitan. Hienoa, että Tiina Örn kirjoittaa Vantaan Sanomissa. Musta on hienoa, että Valtteri Varpela kirjoittaa Iltalehdestä tästä. Musta on hienoa, että Lauri Nurmi kirjoittaa Iltalehdessä. Lauri Nurmi on ennenkin kirjoittanut näistä asioista. Se on hyvä, että se kissa nostetaan pöydälle ja näin päin pois. Seuraava askel tässä täytyy olla se, että ihmiset lakkaa puhumasta mielenterveyspalveluiden riittävyydestä tai jostakin kotihoidon tuen leikkaamisesta. Tämä nyt ei ole se. Meidän ongelma on se, että Suomi hajoaa etnisuskonnollisryhmien tilkkutäkiksi. Meidän maahanmuuttokäytännössä pitäisi lopettaa tai vähentää 95% kolmannesta maailmasta. Meidän pitäisi ruveta karkottaa ihmisiä, suomalaisten pitäisi tehdä lapsia. Ja niin kuin, meidän pitäisi ottaa tämä vakavasti, tämä asia, niin kuin oikeasti vakavasti. Koska tämä on tapahtunut kaikissa Euroopan maissa. Jos menet Belgiaan, Hollantiin, Saksaan, Englantiin, tässä kaikissa paikoissa on gettoja, jossa asuu muslimeita ja mustia ja näin päin pois. Ja tämä on ollut tosi pitkään. Otetaan seuraava juttu ja mä annan siitä esimerkin. Englannissa juhlitaan, Englannissa ja Jenkeissä, siellä on semmoinen kuin Black History Month, mustien historiakuukausi. Se on nyt tämä lokakuu. Tämä on tietysti kopioitu Amerikasta, niin kuin kaikki aina kopioidaan. Ja nyt mustia on Englannissa ollut vasta melko vähän aikaa, että 50-luvulla varmaan tuli about ensimmäisiä sen imperiumin purkautuessa jostain Jamaikalta, joiden integraatio sinänsä oli paljon helpompaa kuin nyt, koska ne oli kaikki käynyt about samanlaisen koulujärjestelmän, ne puhui englantia, ne oli kristittyjä ja niin päin pois. Ja näitä oli hyvin vähän, mutta sen jälkeen nyt sit varsinkin sen Tony Blairin tultua pääministeriksi vuonna 1997, siitä lähti niin kuin Briteistä tämmöinen massiivinen maahanmuuttokäynti, joka on koko ajan kasvanut. Oleellista tässä näiden mustien historiakuukaudessa, että näillä mustilla, vaikka jamaikkalaisilla ja somaleilla ei ole mitään tekemistä keskenään. Siis ei heillä ole mitään yhteistä historiaa, kulttuuria tai uskontoa. Ainoa asia, mikä heitä yhdistää, on rotu. Ja kaikkien mielestä on ihan ok, että nämä ihmiset identifioi itsensä tämän rodun perusteella.
Ja kaksoisstandardi valkoisiin on melko suuri. Ja mun esimerkkini tästä, niin kuin mitä on tapahtunut, niin mulla oli yksi kaveri, joka oli joskus vuonna 2000 ollut töissä Lontoossa, siis reilusti yli 20 vuotta sitten. Se asui asuinalueella, jossa kaikki oli juutalaisia. Se oli töissä asuinalueella, jossa kaikki oli mustia. Ja ne kohteli sitä niin kuin paskaa sen takia, että se oli valkoinen. Todella epäkohteliaasti. Okei, näin Englannissa 24 vuotta sitten. Tämä ihan sama asia on tapahtumassa meillä. Eli jos me halutaan, että näin ei tapahdu, että me ei saada mustia gettoja, muslimien gettoja, niitä, että pienoja tämmöisiä rinnakkaisyhteiskuntia, joita muodostaa aasialaiset tai muslimit ja afrikkalaiset ja niin päin pois, niin meidän pitäisi rajoittaa sitä maahanmuuttoa hyvin, hyvin radikaalisti ja katsoa, että nämä ihmiset lähtisivät pois, ruveta itse tekemään lapsia ja ottamaan niin kuin ikään kuin kohtalo omiin käsiimme. Pahaa pelkään, että näin nyt ei tule tapahtumaan, mutta toivossa on hyvä elää. Joo, otetaan tähän loppuun pari juttua Amerikasta, jotka on vähän erilaisia, jotka ei koske tätä demograafista muutosta, koska on ehkä hyvä joskus tarkastella muitakin asioita, eikä puhua aina vaan tästä samasta asiasta, vaikka tämä nyt onkin se ainoa asia, mistä mä tiedän jotain. Ja ehkä mainitsen siitä vielä pikkasen lisää kuitenkin. Okei, Amerikassa käytiin varapresidenttien väittely. Se on tämä J.D. Vance ja Walz on tämän demokraattiehdokkaan nimi. Ja tämä BBC-jutun nimi on Vance and Walz stick to policy in polite VP debate, but who won? Ja tämä Vance voitti, katsotaan, että se voitti tämän yleisesti ottaen. Oli parempia ja esiintyi paremmin ja niin päin pois. Näillä ei nyt vaalien kannalta ole kauheasti varapresidenttiväittelyllä on merkitystä. Mutta se, mikä tästä varsinkin jäi käteen, oli tämä, että nämä keskusteltaisiin siis se oli niin kuin tämmöisen kahden tavallisen poliitikon vaaliväittely. Se ei ollut sitä kiljumista ja huutamista ja loanheittoa ja että yritetään ärsyttää toista. Ja osittain tämä Amerikasta tämän poliittisen diskurssin huononeminen on Donald Trumpin vika. Mutta se Donald Trump on itsessään seurausilmiö niistä poliittisista päätöksistä, jotka on tehty niin kuin häntä edeltävinä vuosikymmeninä. Mutta yhtä kaikki, niin mä katsoin jotakin klippejä tästä, niin oli virkistävää nähdä, että oli näistä nyt poliitikoista mitä mieltä tahansa, että he nyt kävi tällaista normaalia debattia, heillä oli mielipiteitä ja ne perusteli osa niistä paremmin, osa huonommin, mutta he oli niin kuin tällainen kaksi normaalia poliitikkoa väittelemässä about normaalista poliittisista kysymyksistä. Okei, otetaan viimeiseksi jutuksi tällainen, tämä on myös Jenkeistä. Tämä nimi on Political Row Erupts Over Hurricane Helene Disaster Relief. Eli Amerikassa on ollut tämmöinen paha hurrikaani, ja kun siellä on näitä paikkoja, missä on pahoja tämmöisiä tornadoja ja hurrikaaneja. Tässä on ainakin 225 ihmistä kuollut, en tiedä montako tuhatta on menettänyt kotinsa ja niin päin pois ja niin päin pois. No nyt kun ollaan Amerikassa, niin tämä on tietysti politisoitunut myös, ja ne republikaanit on sitä mieltä, että näitä rahoja, joita on käytetty, että tämä virasto, joka koordinoi tätä avun antamista, että se rahoja on laitettu laittomille siirtolaisille, ja ilmeisesti niitä on annettu laittomille siirtolaisille, mutta toista sitä mieltä, että ne rahat pitikin antaa laittomille siirtolaisille tai jotain. Mutta yhtä kaikki nämä nyt on ruvennut riitelemään nämä republikaanit demokraatit tästä rahoituksesta. Ja ehkä ne republikaanit on oikeassa, ehkä nämä demokraatit on oikeassa, ehkä tämä on monimutkaisempi asia, mutta yleisesti ottaen, jos sulla on tämmöinen, että ihmisiä kaivetaan raunioista, niin se riiteleminen rahoista ehkä pitäisi sitten käydä vasta sen jälkeen, kun ihmiset on kaivettu sieltä raunioista. Ja tämä kertoo Amerikan niin kuin poliittisesta tilanteesta, että se on niin politisoitu, että mikään asia, että ihmiset ei niin kuin voi vaan yhdistää voimiaan minkään asian taakse, vaan mitä tahansa tapahtuu, niin ne alkaa se loanheitto molemmilta puolilta. Ja mä otin ehkä tämän sen takia tähän vielä, että mä olin työni puolesta tämmöisessä tilaisuudessa, missä oli KRP:n tutkija, joka esitteli tämmöistä rikostilannetta Suomessa ja Ruotsissa, ja sitten he heitti tämmöisen kysymyksen, että olemmeko Ruotsin tiellä. Ja no, veikkaan, että olemme. Hän puhuu järjestäytyneestä rikollisuudesta, mutta jos politiikkaan tulee, niin voidaan kysyä, että olemmeko me Amerikan tiellä? Että meneekö meidänkin poliittinen elämä tähän näin? Että tapahtuu mitä tahansa, niin me heitellään lokaa toistemme niskaan ja ollaan kykenemättömiä niin kuin
keskustelemaan asioista. Et siinä vaiheessa, kun se alkaa tapahtua, niin silloin se valtion kyky saada asioita aikaan alkaa heikkenemään, koska siitä valtion instituutioista tulee tämmöinen kuppikuntien taistelutanner, jossa niin kuin, tärkeää ei ole niinkään saada jotain yhteisten asioiden hoitaminen tai jotenkin niin kuin asioiden aikaan saaminen, vaan on tärkeämpää niin kuin poseerata, tämmöinen moraaliposeeraus, että minä olen meidän jengin puolella ja annan meidän jengille sitä ja tätä. Näin. Eli jos sanotaan näin hyvin yksinkertaisesti, niin olisi hyvä, että palolaitos ei ole kauhean poliittinen laitos. Joo. Okei, mutta ei tällä kertaa sen ihmeempiä, että siirrytään seuraavaksi kuuntelemaan, minkälaista oli maailman meno keväällä vuonna 1901. On kevät vuonna 1901 ja maamme kulttuurielämä kukoistaa. Esimerkkinä tästä kukoistuksesta Kaunokirjailijaliitto järjestää Helsingin ylioppilastalolla Kivi-iltamat, jotka saavat innostuneen vastaanoton. Tampereella puolestaan työväenyhdistyksen huvitoimikunta alkaa puuhata työväenteatterin perustamista kaupunkiin ja jopa syrjäisillä rannikkoseuduilla, kuten Turussa, järjestetään kulttuuririentoja, kuten työväenyhdistyksen iltamat, joiden ohjelmassa on muun muassa soittoa, laulua, satu- ja lausuntaa sekä Gustav von Numersin näytelmä Pastori Jussilainen. Muita pikkuuutisia. G.F. Stockmannin polkupyörävarasto hakee palvelukseensa 4 tai 5 taitavaa polkupyörämonttööriä. Eikä olekaan mikään ihme, että monttöörejä haetaan juuri Stockmannille, sillä nuori herra Stockman on ollut jo parikymmentä vuotta pääkaupungin tunnetuimpia pyöräilyn harrastajia ja onpa hän toiminut Helsingin Force Velocipede-klubbenin varapuheenjohtajanakin. Stockman aloitti harrastuksensa vanhanaikaisella suuripyöräisellä polkupyörällä, mutta 1880-luvun kuluessa hän, niin kuin muutkin velosipedistit, siirtyivät ketjuvetoisiin, käytännöllisempiin ja turvallisempiin polkupyöriin. Polkupyörällä, joka rantautui Suomeen 1860-luvun lopulla, oli alun perin monta eri nimeä, kuten pikajalka, hullu hevonen ja pikakulkuri. Polkupyörä vakiintui lopulta pyörän nimeksi ainakin osittain valokuvaaja ja lehtimies I.K. Inhan ansiosta, joka matkusteli Keski-Euroopassa 1880-luvulla polkupyörällä ja joka julkaisi kertomuksen seikkailustaan Uudessa Suomettaressa. Niin kuin kaikki uutuudet vaatii pyörien ilmestyminen kaupunkikuvaan totuttelemista ja esimerkiksi Tampereella kaupunki kielsi jalkakäytävillä ajon jo vuonna 1896 ja 2 vuotta myöhemmin kaupungin poliisijärjestykseen lisättiin ohje, jonka mukaan pyörissä tulee olla kello ja pimeällä valot. Helsinki kielsi puolestaan jo vuonna 1890 pyöräilyn kaupungin kaduilla kello 9 jälkeen aamulla, eikä puistoissakaan saanut enää polkea aamu 10 jälkeen. Polkupyörän voittokulkua ei kuitenkaan mikään voinut estää, ja vuonna 1901 Helsingissä on jo lähes 9000 pyörää. Aivan kaikkien yhteiskuntaluokkien kulkupeli ei polkupyörä kuitenkaan vielä ole, sillä aivan tavallinenkin pyörä saattaa helposti maksaa työmiehen puolen vuoden palkan. Useimpien ihmisten elämä onkin 1900-luvun alussa ainaista työntekoa, jonka häät, hautajaiset ja muut juhlapyhät aika ajoin keskeyttävät. Valkeakoskella työt ovat keskeytyneet kuitenkin pitemmäksi aikaa, kun Suomen ensimmäinen soodasulfaattiselluloosa-tehdas palaa kaupungissa. Valkeakoski on tyypillinen pieni teollisuuskaupunki Pirkanmaalla, jollaisia alkoi 1800-luvun toisella puoliskolla kohota vesistöjen läheisyyteen. Sahat ja paperitehtaat, joihin raaka-aine kuljetettiin jokia ja järviä pitkin matkojen takaa, imivät työvoimaa läheiseltä maaseudulta ja joskus kauempaakin. Lisäksi kasvava metsäteollisuus tarjoaa talvitöitä erityisesti maaseudun tilattomalle väestölle ja uusia pääomia talonpojille, joiden metsillä syntyy ensi kertaa todellista rahallista arvoa. Sahojen ja teollisuuslaitosten tarvitsemat puut kaadetaan talvisin, kun maa on jäässä, ja vedetään hevosilla vesistöjen rannoille, jossa puut keväällä kuoritaan ja uitetaan tehtaisiin ja sahoille. Umpihangessa kaato- ja ajotyö on hikistä puuhaa, ja työ on tehtävä hyvin, sillä Savotan avanneen yhtiön miehet käyvät tarkastamassa työn laatua. Tekomiehet sahaavat puita justeerilla ja karsivat ne kirveellä. Hämärän tultua miehet hiihtävät takaisin tukkikämpälle, jossa syödään ja kuivatellaan vaatteita, jos siihen on mahdollisuus.
Varsinkin tukkikämppien alkuaikoina ei niissä ollut kuin seinä, katto ja kiuas nurkassa. Usein kämpät rakennettiin, kun työt alkoivat metsäpalstalla, mikä tarkoitti, että rakentamiseen käytetyt hirret eivät olleet kuivia, ja niinpä kämppäkin pysyi kosteana koko talven, eikä ollut tavatonta, että työmies herää aamulla tukka jäätyneenä kiinni kämpän seinään. Kovaan työhön ja kovaan elämään on kuitenkin totuttu, eikä suurin osa maaseudun väestöstä voi edes kuvitella elämää ilman jatkuvaa työntekoa. Eikä elämä kaupungeissakaan ole paljon sen helpompaa. Esimerkiksi Pitkän sillan pohjoispuolella Helsingissä 77% perheistä asui vuonna 1900 yhden huoneen huoneistoissa. Ruuaksi syödään ruispuuroa, ohravelliä ja sunnuntaisin lihaperunakeittoa. Perusravintoa ovat myös ruisleipä ja suolasilakka, joka erityisesti rannikkoseuduilla kuuluu työväestön ruokavalioon. Kaupungistuminen tarkoittaa kuitenkin niin tapojen kuin asenteidenkin asteitteista vapautumista. Esimerkkinä asenteiden vapautumisesta mainittakoon, että senaatti päättää huhtikuussa hyväksyä säätyjen viime valtiopäivillä tekemän ehdotuksen sallia naisten harjoittaa apteekkarin tointa. Ja uutisia ulkomailta. Saksan keisari Wilhelm II on selvinnyt murhayrityksestä Bremenissä. Keisari istui vaunuissaan matkalla rautatieasemalle, kun muuan Johann Dietrich Weyland heitti häntä raskaalla metalliesineellä kasvoihin. Keisari selviää murhayrityksestä ruhjeilla ja herra Weylandin todetaan myöhemmin toimineen täyttä ymmärrystä vailla. Turkin imperiumista kuuluu puolestaan huolestuttavia uutisia. Päivälehti tietää kertoa, että sheikki Ben Hodeida on julistanut itsensä kalifiksi Jemenissä ja noussut aseisiin turkkilaista linnoitusväestöä vastaan. Kalifin miehillä on käytössään nykyaikaisia aseita ja brittien epäilläänkin aseistaneen alueen kapinallisia. Eikä turkkilaisten huono onni lopu kapinointiin, vaan huhtikuun alussa uppoaa turkkilainen matkustajalaiva Aslana Punaisella merellä vieden mukanaan 180 matkustajaa ja miehistön jäsentä. Onnettomuuksia tapahtuu muuallakin kuin Turkin alueilla ja Walesissa ainakin 80 työläisen pelätään kuolleen kaivosonnettomuudessa. Kaivosten turvallisuuden laita onkin vähän niin ja näin, ja ammattiliitot eri maissa ovat vaatineet parannuksia kaivosten työturvallisuuteen. Päivälehti raportoi puolestaan, että Venäjän juutalaisilla, varsinkin maaseudun köyhällä väestöllä, on suuri halu muuttaa Atlantin yli Amerikkaan ja Argentiinaan. Lehtitietojen mukaan meren takaa saapuneita kirjeitä luetaan innostuneille kuulijoille manifestien lailla toreilla ja synagogissa. Eikä Venäjä ole suinkaan ainoa maa Euroopassa, jossa antisemitismi ja köyhyys kannustavat juutalaisia maastamuuttoon, vaan esimerkiksi Budapestissa tiedetään keväällä olleen mellakoita kaupungin juutalaisväestöä vastaan. No, ehkäpä antisemitismi kehityksen kehittyessä alkaa pikkuhiljaa asettumaan. Kerrotaan vielä, että voimakas maanjäristys ja sitä seurannut tsunami tuhoavat useita kyliä Bulgarian Mustanmeren rannikolla. Ranskan 3 kuukautta kestänyt kaivoslakko päättyy tuloksettomana. New Yorkissa otetaan ensimmäisenä maailmassa käyttöön autojen rekisterikilvet ja Liverpool voittaa Englannin jalkapallomestaruuden 2 pisteen erolla seuraavaksi tulleeseen Sunderlandiin. Ja sellainen oli maailmantila keväällä vuonna 1901.